No niin, kaikki saatana patukkaniskat. Edetään tänään 100 koinin joku agentti toi noin. Ei oo kepeä massia, mutta on koini. Mä huin, mikä vittut? Ei oo kepeä massia, mutta on koini massia. Vedetään koini massia. Jos täällä nyt joku sata, tää olis satasen, toi olis satasen. Viis 4%, 10%, no otetaan vielä mitään. Eikä sieltä tuu jotain aika mehevää. 5-4%, kama nyt. Hollanti vai? Ah, vittu, kultano kuitenkin. Ja täshän Chocho Nanchadad. Jesses. Tää voi olla ihan ok kärkeä, niin mikä ei ihan huippu kyllä, mutta 3 tähden tiimi aika passa. Saakkas mitään muuta? Ei saanut. Kiitos ja hyvästi. Hyvää lauantaita kaikille.